Suomi liittyi Euroopan unioniin 1995. Vuoden 2002 lopussa Suomen eläinsuojelulaki muutettiin ja häntien leikkuu kiellettiin. 2003 alussa kaikkialla Suomessa lopetettiin häntien leikkuu. Heikkilän tila on ollut meidän perheellä 135 vuotta. Meillä on ollut suurta sikataloutta 55 vuotta ja minä olen hoitanut tilaa 30 vuotta. Aloimme kehittää uusia innovatiivisia ratkaisuja hännänpurentaongelmaan. Tänä päivänä tilalla on 3500 emakkoa ja 20 henkeä työssä. Tilan tuotanto on 110 000 porsasta vuodessa, jotka myydään 30 kilon painossa. Alussa suurtuotannossa hännänpurennan yleisyys oli 5–20% eri tiloilla. Tänä päivänä hännänpurennan yleisyys on 1–5%, keskimäärin 2–2,5, minun tilalla alle 1%. Alussa reagoimme vasta kun näimme hännänpurentaa. Annoimme olkea, materiaalia, tervasimme häntiä, siirsimme purijoita, siirsimme purtujasikoja. Tänä päivänä panostamme ennaltaehkäisyyn. 15 vuoden kokemuksella tiedämme riskit ja yritämme ehkäistä riskit ennakolta. Esimerkiksi näilläkin nämä hännät näyttää olevan tosi pitkiä ja ne on kippuralla. Ja nämä siat pystyy tämän hännän asennon perusteella viestiä toisille esimerkiksi tunteita. Ja silloin kun ne on kippuralla, niin me tiedetään, että se sika voi hyvin. Koska jos se suoristuu, niin sillä ei ole ihan kaikki kunnossa. Onnellinen sika ei pure häntiä, mutta miten saamme sian onnelliseksi? On paljon asioita, joilla teemme siat ennaltaehkäisevästi onnellisiksi. Yksi niistä on virikemateriaali. Me käytämme olkea ja paperia, erityisesti olkea. Olki antaa eläimille viihdykettä, mutta myös kuitua elimistön tarpeisiin. Meidän tilalla jokainen sika voi itse päättää, kuinka paljon olkea hän ottaa. Suomessa sadonkorjuu on myöhään ja lyhyt. Meillä on haasteita saada riittävän hyvää olkea, jossa ei ole toksineja ja hometta. Siat saavat niistä erilaisia ongelmia, mutta onnistumme tekemään riittävän hyvää olkea jopa Suomen pohjoisissa olosuhteissa, joten sen pitäisi olla mahdollista muuallakin Euroopassa. Lisävirikemateriaalina olemme käyttäneet kumitikkuja ja köysiä. Me käytämme mieluummin kumitikkuja, jotka ovat osoittautuneet toimivaksi ratkaisuksi. Rehu ja sen laatu on hyvin tärkeä asia, mutta ei yksinomaan rehu, vaan myös tapa, miten rehu jaetaan. Heikkilän tilalla käytämme liemiruokintaa suoraan 3 viikon ikäisille porsaille pitkään kouruun, koska se vähentää stressiä ja vähentää hännänpurentaa. Emme osta sivutuotteita, ostamme kuivarehua ja sekoitamme sen veteen. Ruokintatietokone mittaa sensorilla joka kourun syöntinopeutta ja säätää rehumäärää. Antibioottien käyttö on Suomessa tarkkaan säädeltyä, käytämme niitä erittäin vähän. Kun siat voivat hyvin ja ei ole hännänpurentaa, myös se vähentää antibioottien käyttöä. Oman tilamme eläinlääkärin työ on pääasiassa neuvontaa ennaltaehkäisevissä asioissa, jotta emme saisi sairauksia. Teuraslinjalla valtion tarkkailueläinlääkäri tarkkailee ruhojen laatua ja antaa meidän tilalle tarvittaessa palautetta. Siat ovat herkkiä ilman laatutekijöille: lämpötila, tuuli, ammoniakki. Sen vuoksi ilmastointi on erittäin tärkeä asia. Ilmastoinnissa joudumme ottamaan huomioon, että täällä Lounais-Suomessa ulkolämpötila vaihtelee -30 ja +30 välillä. Meidän pitää lämmittää sikalaa kesällä ja talvella, vastasyntyneillä porsailla enemmän, mutta myös vieroitetuilla porsailla. Ilmastoinnin lämpötilakäyrät on säädetty sikojen kasvun mukaiseksi. Meillä on maalämpöpumput, jotka jäähdyttävät lantakuiluja ja lämmittävät sikalaa. Lannan jäähdytys alentaa myös sikalaa ilman kosteutta ja ammoniakkia. Vieroitettujen porsaiden 7–30 kilon ilmastointi perustuu meillä, kuten kaikilla suomalaisilla tiloilla, katettuun nukkuma-alueeseen, jota me kutsumme tanskalaiseksi 2-ilmastojärjestelmäksi. Lisäksi päätin ostaa Tanskasta omalle tilalleni automaattisen säätöjärjestelmän katoksen korkeuteen. Meidän tilamme erikoisuus on ilman sisääntulojärjestelmä, joka perustuu muovisukkiin, jota perheemme on kehittänyt 40 vuotta. Järjestelmän tarkoitus on tuoda tuloilma suoraan eläimille, mutta ilman vetoa.
Eläinten hyvinvointi yhtenä osana pitkät hännät tekee meille mahdolliseksi olla ylpeitä omasta tuotannostamme siantuottajina Suomessa ja Euroopassa. Aluksi erilainen laki kuin muualla EU:ssa tuntui epäreilulta. Ymmärrän hyvin, että pitkät hännät sioilla tuntuu monessa Euroopan maassa todella vaikealta asialta. Voin kuitenkin omasta kokemuksesta positiivisesti kehottaa kokeilemaan sitä ja lähtemään meidän kanssa yhteiselle tielle. Lopussa voitte olla ylpeitä eläintenne hyvinvoinnista. Sikojen pitkät hännät ovat hyvä indikaattori, onko sioilla kaikki hyvin. Olen hyvin ylpeä, että minun sijoillani on onnellinen elämä.